Tervetuloa uuden videon pariin. Viime vuosina on puhuttu paljon siitä, että mikä pitäisi olla meidän kotimaisen jääkiekon pääsarjan sarjajärjestelmä ja sarjamuoto. Tällä videolla mä kerron mun ehdotuksen. Tervetuloa videon pariin. Liigan sarjajärjestelmästähän ollaan montaa eri mieltä. Tällä hetkellä liigassa pelaa 16 joukkuetta, joista 4 parasta pääsee suoraan puolivälierävaiheeseen. Sijoilla 5-12 olevat joukkueet pelaavat neljännesvälierät vastakkain, joista sitten voittajat pääsevät näitä parasta 4 vastaan ja näin edespäin. 2 liigan viimeistä joukkuetta päätyvät tällä hetkellä niin sanottuihin play-out-karsintoihin ja pelaavat toisiaan vastaan siitä, kumpi joutuu karsimaan Mestiksen mestaria vastaan. Ja sitten joko liigan tuo huonoin joukkue tai Mestiksen paras joukkue on tulevalla kaudella liigassa. Eli tämä on tämä nykyinen sarjajärjestelmä. Ja sitä on kritisoitu muun muassa siitä, että liigassa pelaa tällä hetkellä liian paljon joukkueita ja yksinkertaisesti liigan taso ei pysy riittävän hyvänä verrattuna muihin Euroopan huippusarjoihin. Liigaan on kieltämättä hieman jäämässä jälkeen nyt esimerkiksi verrattuna Sveitsiä, Ruotsia, jopa Saksaa ja Tsekin liigaa, joten jotain liigan suhteen tulisi tehdä. Mutta mitä? Ehdotuksia on näkynyt, että olisi 14 joukkueen liiga tällä samalla formaatilla, mikä nykyään toimii, tai että olisi jotakin konferenssimalleja, olisi NHL:stä tuttu itäinen ja läntinen konferenssi, ja on ollut muita 12 joukkueen sarjaa, 10 joukkueen sarjaa, kaikenlaisia ehdotuksia. Mutta minä kerron nyt, mikä on minun mielestäni se paras ehdotus. Olen tätä nyt ehkä puolisen vuotta tässä pohtinut, että miksi tällaista sarjajärjestelmää ei ole. Ja päätin nyt sitten tehdä tästä videoa ja kertoa siitä teille. Joten mennään tuon minun ehdotukseni pariin. Eli se lähtisi siitä, että pakko meidän on tiivistää meidän pääsarjaamme, eli karsia sieltä niitä joukkueita pois. Ja näkisin, että tässä tulisi nyt tehdä sillä tavalla, että tehdään 2 hyvää sarjaa. Eli on yksi 10 joukkueen sarja ja toinen 10 joukkueen sarja. Näin ollen olisi 20 joukkuetta, jotka olisi tässä niin kuin käytännössä Suomen jääkiekkokansan huulilla koko ajan. Mutta miten tämä menisi oikein järkevästi? Eli tämä ykkössarja, missä olisi 10 Suomen parasta joukkuetta, pelaisivat normaalisti runkosarjassa toisiaan vastaan useamman kerran, ja sitten sieltä 7 joukkuetta pääsisi pudotuspeleihin. Eli tästä ykkössarjasta 7 joukkuetta pudotuspeleihin. No pudotuspelejähän ei voida pelata 7 joukkueella. Niin mitäs tässä sitten tehdään? Tehdään se, että kakkossarjasta runkosarjan voittaja pääsee sitten mukaan näihin ykkössarjan playoffeihin. Eli näin ollen se kakkossarjan pelaaminenkin olisi väylä päästä Suomen mestariksi lopulta. Ja se varmasti motivoisi näitä kakkossarjassa pelaavia joukkueita myös panostamaan täysillä omaan kautensa, koska se Suomen mestaruus olisi vielä mahdollinen. Ja tässä on vielä toinenkin asia tuohon liittyen. Eli sitä ykkössarjasta viimeinen joukkue tippuisi seuraavalle kaudelle kakkossarjaan. Ja sieltä kakkossarjasta se, kuka sinne pudotuspeleihin nousee sinne ykkössarjaan, eli kuka voittaa sen kakkossarjan, niin nousee ensi kaudella myös sinne ykkössarjaan. Eli näin ollen sitä joukkueiden vaihtuvuutta saisi näiden sarjojen välillä, eli aina käytännössä siinä ykkössarjassa pelaa ne parhaat joukkueet, kenellä se peli kulkee parhaiten. Mutta se kakkossarjan putoaminen ei olisi aivan täysi katastrofi, koska sieltä voi helpostikin nousta sitten sinne ykkössarjaan ja päästä vielä niihin pudotuspeleihin mukaan. Menisikö sitten sillä tavalla, että kun kakkossarja on pelattu tuo runkosarja, niin he pelaisivat sitten vielä pudotuspelit siellä, ja sitten sieltä se NS-mestari pääsisi sinne ykkössarjan pudotuspeleihin mukaan. Ehkä se voisi olla näin. Tai sitten suoraan se kakkossarjan runkosarjan voittaja pääsisi pudotuspeleihin sinne ykkössarjaan. Mielestäni tämä loisi erittäin mielenkiintoisen asetelman näihin molempiin sarjoihin. Ja ihmiset varmasti haluaisivat seurata molempia sarjoja lähes yhtä suurella mielenkiinnolla, koska edelleen sieltä kakkossarjasta voisi voittaa sen mestaruuden. Toki se pudotuspelimatka sitten siellä ykkössarjan pudotuspeleissä olisi hiukan vaativampi, koska aloittaisivat käytännössä 8. sieltä, eli heti saavat sitten ykkössarjan runkosarjan voittajan vastaansa.
mutta pääsisivät ainakin niihin pudotuspeleihin kokeilemaan ja sitten tulevalle kaudelle vielä nousisivat sinne ykkössarjaan. Joo, tulikohan tuossa nyt sanottua kaikki siitä ehdotuksesta, mutta mitä mieltä siis olitte? Kerrataan vielä. Eli on 2 sarjaa, on ykkössarja ja kakkossarja. Ykkössarjassa 10 joukkuetta, kakkossarjassa myös 10 joukkuetta. Ykkössarjasta 7 runkosarjan parasta pääsevät pudotuspeleihin ja viimeinen eli 10 sijalle jäänyt tippuu tulevalla kaudella kakkossarjaan. Kakkossarjassa ykkönen pääsee ykkössarjan pudotuspeleihin sillä kuluvalla kaudella. Ja nousee tulevalla kaudella sitten sinne ykkössarjaan pelaamaan. Noin. Itse näkisin, että nuo 10 joukkuetta aluksi siinä ykkössarjassa voisivat olla esimerkiksi Tappara, Ilves, Kalpa, IFK, TPS, JYP, Kärpät, Ässät, Lukko ja Saipa. Tässä olisi ehkä semmoinen 10 hyvän joukkueen sarja. Sitten kakkossarjaan jäisi erittäin hyviä joukkueita vielä, kuten vaikka Sport, KK, Jukurit, Jokerit. Siitä tulisi myös todella mielenkiintoinen kakkossarjasta heti alkuun. Ja sieltä sitten tosiaan joillakin näistä joukkueista olisi mahdollisuus sinne pudotuspeleihin päästä. Varmasti tässä olisi niitä mielenkiintoisia asioita, että siinä kakkossarjassa joukkueiden siinä kakkossarjassa ehkä se taso pelissä saattaisi vaihdella enemmän kuin siinä ykkössarjassa. Jos ykkössarjassa olisi Suomen 10 kovinta joukkuetta, niin siinä pysyisi taso varmasti erittäin kovana. Ja kaikilla olisi halu päästä niihin pudotuspeleihin, eli 7 parhaan joukkoon, ja kukaan ei haluaisi olla viimeinen. Eli tässä ei voisi olla minkäänlaista NS-luovuttamista kesken kauden, koska sitten tietää, että seuraavalla kaudella pelaa siellä kakkossarjassa, mikä tokikaan ei olisi katastrofi, koska sieltä voisi sitten nousta sinne pudotuspeleihin. Mutta joo, saitteko tästä meikäläisen ideasta minkäänlaista koppia? Kuulostaako tämä teidän mielestä hyvältä ehdotukselta? Vai ootteko ihan tyytyväisiä nykyiseen sarjamalliin vai onko teillä joku oma parempi ehdotus? Mielelläni kuulen tuossa kommenteissa ehdotuksia myös teidän sarjajärjestelmäehdotuksistanne. Tämä oli tämmöinen minun ehdotus. Ajattelin nyt tulla ulos tämän ehdotukseni kanssa, koska en vain näe, että miksi tämä ei toimisi. Tässä saataisiin erittäin hyvää mielenkiintoa ja kilpailua, varsinkin sitä kilpailua, mitä Suomen jääkiekko tarvitsee, niin tällä ehdotuksella saataisiin sitä varmasti erittäin kovasti. Jos on 10 joukkuetta, niin ne vois pelata toisiaan vastaan vaikka runkosarjan aikana vaikka 6 kertaa tai enemmänkin, jos niikseen tulee, mutta kyllä siinä se paremmuus saataisiin ratkaistua, vaikka vähemmän joukkueita mukana olisikin. Joo. Mut hei, minä sanon, että laittakaa tätä ehdotustani eteenpäin siellä jossain päättävissä elimissä, tai kertokaa vaikka kaverille, kysykää kaveriltanne, että mitä mieltä olisi tämmöisestä ehdotuksesta. Jättäkää myös ehdottomasti tälle videolle tykkäys, koska minä tykkään, jos te tykkäätte videoista, niin minä tykkään sitten teistä. Ja kommentoikaa tosiaan niitä omia ehdotuksianne ja sitä, että mitä mieltä olette tästä meikäläisen ehdotuksesta. Ja sitten vielä joku piti sanoa se, että tilatkaa ehdottomasti meikäläisen kanava, arvostan sitä kovasti. Se ei maksa sulle mitään, mutta minä saan siitä kovasti lämmitystä elämääni. Mut joo, hei, nyt heipparallaan tämän videon parista, nähdään me taas seuraavan videon parissa. Se on, moikka!